Nyt. Mihin ne mua osunut? Paljonko? Ei, sille ihan aika läheltä reunaa. Monta? 4. Ohi. Next stage. Seuraavana. Hit! Porrastut. Otas totta. Hit! Bradford liikkeellä, ei Messin kautta. Ei, täällä on lannittanut. Seuraava rätti porrastuu. 10 aika 70 sekuntia. Hit! Aika! Nyt! Pitää laittaa niin koneeseen tähän. Se on se iso. Ei ole iso. Se on 20 senttiä. 15 senttiä 300. Eli se on, onko suoraan tuon B3. Eikö se B3 alla niin sanottu timatteeksi ole toi niinku toiseksi design? Toinen oikeus varmaan se mitä mietitään. Hit! Toinen oikealta. Joo, toinen oikealta. So 300 meters, the target is 6 target to the right. Joo. Sitten on se 385. Siellä on toi valkoinen 4. 504. Vasemmanpuolimainen maali 800. 200 meter target is the left side, the square. Circle is a fair target. And the circle is still wide, so identify that from that. Aika! Nyt! Time. Unloaded choke clear. Hit! I give you one warning. You cannot change the position when your bolt is closed. Somehow when I short time shot 500 meters, my position was very stable. Hit! Something changed, I tried to find why. Monta. 3. Pitikö laittaa siihen mun kauniiseen kirjanpitoon? Hän on Valentin. Joo. Sitten pyörätä siihen yksi tommonen pallero sinne alas. Tähän. Joo. Mitä pallero tarkoittaa?
Anion on niitä horningeja. Oletko ymmärtänyt, miten pystytellä? 300 oli toinen oikealta se taulu. Joo, Hit. kaikki on neliöitä. She has to see 200. I can see 200. Marko, tässä 200. Joo. Okei? Okay? Kaikkien perässä on kyllä se järjestyskin parhaiten. Kiikarilla käy kyllä kaikki. Onko ampue valmis? Se on valmis. Huomio! Piip! Sivussa. Hit. Aika. 6. 6. Huomio! Nyt. Piip! Hit. Hit. Aika. Lipaa siirrytään. Nyt. Ja keskimmäinen nyt ja sitten vielä 500. Keskimmäinen vasemmassa laidassa. 300 on vasen laita. Täällä on vaan yksi ympyrä ja 300 oli vasemmalla. Kannattaa pistää potteri ainakin osoittaa sinne, että ei tee 100. Hit. Otetaan 300. A3 ympyrä. Hit. Joo. Sitten kun valmisteli Väyrynen. Ottaa maksimilla. Joo, siinä pääsee. Tässä on vaan tietysti Päälle kauan vaihtoa. Päälle kauan vaihtoa. Päälle kauan. Aika on lähellä. Joo. Hit. Hit. Aika. Pistää palvelu. Nyt. Ei ammuta kuin 8 laukausta. Se on ihan... No, aika katsoa, miten nojampuu. Näin kuin eri ratkuun tulee.
Ei. Mitättekään maalikki tällainen, nyt on mitä timantteja. Timantit on ikuisia. Hit! Hit! Joo, se jätti timantti. Siinä on niinku hupia nyt. Kyllä minä. Mahtavaa. Hyvä. Mitä menee vasta? Sanotaanko näin, että ampuminen on vitusti helpompaa, jos tukki on takapainossa. Okei. Kulkee. No, kulkee paremmin kuin aiemmin. Hyvä. Eka rastin meni vähän totutellissa, mutta nyt mä sanon vähän vertaa aiempaan osumataistuuteen, niin toi helvetisti helpompia. Hit! Onko teille kuulunut mitään nyt Viro teeakin tässä? Ei oo. Kuinka se menee, kun sieltä tuli kutsu meille, tai mulle. Ja siinä luki kuitenkin niinku, että kun kutsu tuli, mä laitoin tietysti joo, että olisi tullut. Siinä luki kuitenkin, että viimeinen niinku hyväksyntä tulee. Siellä lukee, kun siellä on kuitenkin Pasi Välimäen nimet ja mitä tehdään sekin. Eli pyörähtääkö se sitten niinku meidän seuran läpi? Saattaa olla. Mä oon ihan varma, että tulee niinku cancelled-merkki. No siis, jos se käy yhtään samalla lailla kuin tämän vuoden sinne Jenkki International Sniper Competition, niin se kutsu tuli maavoimille viimeisenä ilmoittautumispäivänä. Se pyöri jossain vitun suurlähetystön byrokratialautaissa. En tiedä mikä siinä saattaa. Se rahaa mikään. Mua niinku vähän harmittaa, että se menee silleen, että kun me halutaan niinku itse niinku, että jos evätään meno, kuka ymmärrä niinku, että me lähetetään joku oikee, siis niinku sitten sinne ei lähetä ketään. Aika. Nyt! Tää on vaan paljon nopeampi, kun on kiinni. Eikä toivollahan voittajan valinta kyllä. Joo. Saa nähdä. Ja sitten kun ei jää tähystelemaan sitä iskemään, kun se on niin iso maali kuitenkin, se puristat vaan keskellä, niin kyllä tunnet, jos saavut ohitte sitä niin kaikista sitä pikkurekän näköisyä heti. Ei käytä aikaa siihen spottaamiseen tossa. Mutta niinku seuraavaksi Paitsi sit jos menee pari ekaa huppiin, niin sit on pakko Se on aina. leveä puoli, koska se... Mutta Sen Säkymäkisossa oli joku tommonen vastaan. Meikä oli eka rasti, kun vaihti. Hemmetin itse varmaan. Mä oon ampunut taas vastaan katoa. Ja helkkari pienelle zoomin vaan. Vittu 4 kertaa. Sitten mä annetaan, että mistä se menee. Ei sekään, mä oon suuttunut. Niin 3 metriä Jasperista, mikä vittu tän kokoinen. Mä oon muista 3 kertaa ohitte. Vaan koska että... Ei pitäisi kyllä ikinä olla liian itse varma. meikäläinen ampuu Sain hieman liittoa ja... oikein siitä alussa. Joo, meikäläinen ampuu viimeinen. Aika! 7. Nyt! Hit!
Aika 8. Nyt! Ottakaa niin vähintään se 2, ei oo kiva, että jää huutamaan. Oletteko ymmärtäneet vastuun siitä? Äit valmiina. Mate valmis. Huomio. Tässä saattaa jopa kerätä ampua kaikki, niin voi laittaa timerinkin päälle. Ei mitään järkeä ollut, kun sit vaan hätäilee. Aivan, tulee pieni aikapaine siitä. Niin, kun tietää, että se loppuu kuitenkin. Mä oon kanssa harkinnut jotenkin timerin hommaa. Tällä mun taitotasolla niin se tuo vaan turhaa painetta. Siis siitä on niinku siinä mä just, että jos tietää kerkeä, niin just se viimeinen laukaus, niin kiva, että noin 30 sekuntia aikaa, ei tässä niinku... Voi hieroa vielä. Niin. Keskimääräinen laukausväli mulla on joku 18 sekkaa, niin mulla loppuu niin valtamattaan sen varasti aika kesken. Joo. Tapat ihan päin helvettiin tänne maaliputki tuolla. Aivan. Ja hit.